Hei, tervetuloa. Tällä videolla käymme läpi, kuinka asentaa Toimisto 365 sähköpostin Android-puhelimelle. Avataan ihan ensimmäisenä puhelimelta Play-kauppa. Play-kauppaan pystytään ihan haulla hakemaan Outlook-nimistä sovellusta. Haetaan Outlook ja painetaan sieltä, että asenna. Kun Outlook on asentunut puhelimelle, käynnistetään Outlook-sovellus. Outlook-sovelluksesta tulee heti ensimmäiseksi yksi nappi keskelle, jossa lukee, että aloita käyttö. Sen jälkeen kirjaudut sisään omalla sähköpostiosoitteella ja salasanalla, jonka jälkeen Outlook on valmiina käyttöön. Kiitos.